paikalla Olli, kädet ylös Olli. Kädet ylös Olli. Hyvä, ja sieltä alas, alas, alas Olli. Alas, kaveri kontti, kaveri kontti. Vasen jalka ylös. Vasen jalka kauas. Pusket vaan Olli, pusket vaan. Älä hapota käsiä, pusket vaan sinne eteenpäin. Vie kaveri sinne köysiin. Vie kaveri köysiin ja vaihda Olli. Hyvä Olli! Hyvä Olli! Hyvä Olli! Pidä siinä, pidä siinä. Sama posti. Sama ahti kuin viime ota sivun sidonta ja pidä siinä Olli hetkeksi. Lauhoita siihen, pidä positio. Sitä ei tää lyöpä, kun on saatu hyvä positio. Varo sitä kyynen päältä siellä vatsalla. Varo kyynen päältä vatsalla. Muista mitä pitää tehdä kyynen päällä vatsalla. Ei mitään vaan. Lyö vaan. Se ei jumittaa, lyö sitä. Vaan sitä selkeä ja anna toinen. Selkeä